maailmassa on hitunen mystiikkaa niin kauan kuin me lyllerrämme. Ja siis eihän sitä edes tiedä, miksi ihminen lyllertää eteenpäin kaikki leikkimieliset ja päälle liimatut tekosyyt ja unelmat on jo käytetty loppuun. Samoin tolkuttamiset, kyynisyysvaltaa alaa ja todellisuuden ja tulevaisuuden näkymät vaikuttavat harmailta. Mutta eteenpäin on lyllerrettävä kaikesta huolimatta. Enhän siis, eihän niinku munkaan uskomukset ja pilipalijärjestelmät ja biisien etsimiset ja yhteensovittelut ja kaikki tämä, niin, tai edes mystisyyden nimeäminen. Kaikki se on vaan semmoista rimpuilua ja jonkinlaisen syyn etsimistä. Syy voida paremmin, syy piristyä, syy hoitaa itseään, syy antaa hammaslangan käyskennellä hammasväleissä heti herättyään ja syy pestä hampaat. Pitää olla tolkutusjärjestelmä, että voi tolkuttaa itselleen jotain pilipalia. Ja itsehän tolkuttelen ihan saatanasti. Sootanasti. Tuossa on vähän sideburns, ei pitää pyyhkästä pois, niin näkee paremmin. Mut ihmiskauhutyyppi tulee tuolta. Laitetaan paussiin. Otin tän vähän raskaamman kännykän tänä aamuna mukaani, jotta voisin kuvata vähän paremmalla äänen ja kuvan laadulla näitä videoita. Eihän se tosin mitään auta, samanlaista pikseliblurria se kaikki on. Huikutella vähän tämmösiä liukaikkoja. Mutta niin kauan kuin ihminen lyllertää, vaikkei mitään syytä olisikaan, niin hän osallistuu oman elämänsä mystiikkaan. Meitsi ainakin osallistuu ihan täböskillä. Koska kyllä nyt teki hirveästi mieli koristella tää jotenkin maireaan pakettiin. Tää viesti tulevaisuudesta tai jotain, mutta hyvin halutonta pakkopullamaisuutta elämä. Ja varsinkin nämä tulevat terapiat tai jutut, niin mä nyt menen sinne, koska mitä helvetin juttuja ne voiskaan enää sanoa. Täytellään mielialamonisteita ja tsempataan. Ja sitten vielä pitäisi kokea olevansa jotenkin. No siis kiitollinen täytyy olla, että yrittää, mutta tai että suoraan tämmönen mahdollisuus, mutta ei se kiitollisuus pysty ylitse kirjoittamaan sitä ylitse vuotavaa kyynisyyttä. Tämän kaiken rimpuilun suhteen, niin rimpuilun ja näköalattomuuden, aivokemioiden nitistämisen suhteen, niin vaikea nähdä sille, että olo tulisi tästä enää parantumaan. Vähän sekavaa settiä näin aamulla. Täällä on kato jo niin aamu niin pitkällä, että ei pääse semmoiselle rauhaiselle aamulyllärrykselle, vaan joutuu sittenkin metelin ristisiittoon täällä. Ja en mä nyt sano, ettettekö tekin olisi tulleet vähän herkäksi kaikelle metelille ja kaaokselle. Varmasti olette. Itselläni se on omalta osaltani vielä vähän korostunut siinä mielessä, että no piip.
että tota, kuuntelee väkisin korvissaan meteliä, kun yrittää löytää biisejä, mitkä vielä kelpaisi sinne päänsisäiseen nirsausmekanismiin. Tai menisi niin kuin päänsisäisestä nirsausmekanismista lävitse. Niin tota, onhan se semmoista korvien ja aivojen puurauttamista. Olisikohan mulla mitään myönteistä sanottavaa tälle aamulle. Niin joo, prinsessamuna-arvio on tulossa. Pääsiäisenä tietenkin. Ja ei voi silleen sanoa, eihän sieltä mikään prinsessa tietenkään tuu. Mutta matka on tärkeämpi kuin määränpää. Niinhän mä itselleni sanoisin, lohdutan häviäjänä itseäni, että sanon, että matka on tärkeämpi kuin määränpää. Tai jotain tämmöistä paskapulinaa. Mutta prinsessamuna-arvio, sitä on säästelty kärsivällisesti. Ja prinsessamuna-arvio lähestyy meitä. Joskus pääsiäisenä sitten. Ja mulla oli eilen lepopäivä. Nyt mä olen taas power lyllärtämässä täällä hakemaan saarioisten pizzaa ja valkosuklaata, jotta pääsis taas biisien selaamisen syrjään mahdollisimman hyvin kiinni. Olen myös opetellut aikuisuutta, eli kastikkeen suurustamista. Pystyin konjuroimaan eilen uskoakseni täydellisen jauhelihakastikkeen. Kastikeaines pusseista tosin, mutta vahvasti soveltaen sipulia joukkoon lisäten ja maissitärkkelyksellä lopuksi suurustaen. Eli päästiin siinäkin aika koville leveleille siinä Ruoan laitossa. Tai ainakin minä omien haaveideni mukaisesti olen nyt kovalla levelillä Ruoan laitossa. Hitsi, miksi ne on pitänyt pilata mun lapsuus ja laittaa se O sinne ruokaan? Ei kun niin, totta, pakkohan sen on olla siellä sen O:n. Ruuan. Niin, totta. Mut ehkä joku meistä on voinut olla misguided nuorempana kuin Ruoan. Vähän niinku englanninkielinen sana, maailma, world, Ruoan. Jos mä olisin Mikael Agricola, niin mä tekisin muutamia modauksia näihin kieliin ja sekoittelisin kaikki vaan alkemialla keskenään ja sit me enää ruhahdeltais. Kato, kun esimerkiksi mun on pitänyt piirtää, en jaksa piirtää, mutta mun on pitänyt piirtää kirahvin ja pupun ristisiitos, eli purahvi. Ja tota, se on sit, ette vie sitä, se on sit mun. Kato, purahvi, mut mä en oo jaksanut piirtää. Pitkä kaula, pitkät korvat, kaikki voittaa, kaikki häviää. Niin tota, se olisi ihan siisti juttu. Mutta se kaikkein siistein juttu on silti lattialla istuminen, saarioisten pizza ja valkosuklaa. Ja sit voi niinku mysteeri lyllärtää ja pelätä syöpää, niin kuin mä oon pelannut kaikki nämä mun vuodet, niin se pelottelu ei lopu koskaan. Pelko ei lopu koskaan ja se ei myöskään lopu mielialamonisteita täyttelemällä mielenterveyspalveluissa. Mutta koska meillä on niin erinomaiset mielenterveyspalvelut, niin olisihan se sylkäisy vasten kaikkien kasvoja, erityisesti oman mielenterveyteni kasvoja vasten sylkäisy, jos jättäisin menemättä. Nyt on liukasta. Mutta valitettavasti nykyyhteiskunnan tai ihmiskunnan sanastosta löytyy semmoinenkin sana kuin toksinen, millä mun on mahdollista nujertaa itseni entistä syvemmälle maanrakoon, koska en mä oo toksinen, mä yritän vaan pärjätä, mutta samalla ehkä ajatukseni sitten ovat toksisia ja teen itselleni paljon hallaa tällä negatiivisuudella. Täällä on nyt kauheasti näitä
laitettu näitä potkulautoja, sähköpotkulautoja kiertoon. Mut joo, siis olisi kiva tehdä semmonen vajalässytysvideo, mut kun mä itse jotenkin aliarvostan kaikkea ja se läpitunkeva kyynisyys kaiken estää silleen nitistä ja tekee kaikesta voimatonta ja merkityksetöntä. Kaikki lässytykset on jo lässytetty ja kaikki todellisuuspaut on jo paettu ja herkut herkuteltu ja viinat ryypätty. Niin se ei oikein hirveästi ole semmoista feelingiä. Fiilistä ruveta vääntää jotain iänikuista lässytystä ja turvota ja istua lattialla itsesäälin kourissa. Niin ei sitä niinku välittäisi dokumentoida videolle. Hui, kun täällä on nyt joku tämmönen. Siis mä yritän vaan lyllertää kohtollaan. No ei olla läheskään toukokuussa, mut kohtollaan. Itse asiassa tää menee täysin aikakirjojen mukaisesti. Mä en muista mikä se oli monta vuotta takaperin, kun mä olin juoksulenkillä. Mä vedin pitkä juoksulenki jonnekin tonne Sveitsin metsikköön. Niin sielläkin oli. Ei kun sori, se ei ollutkaan Sveitsin metsä, se oli, no ihan sama. Niin vedin pitkän juoksulenkin huhtikuun, se oli just näitä päiviä. Just näitä 12-11, niin kyllä silloin vaan on vielä viimeiset niin kuin sipsutukset huhtikuussa. Että tota, viimeiset liukkaat kelit ovat täällä. Ja kyllä tässä nyt pitää vielä pari viikkoa sen sinnitellä sipsutuksienkin kanssa. Mut niin. Niin kauan kun me lylleretään, kunnes terveydentilamme ei enää anna myöten, niin niin kauan elämässä on hitunen mystiikkaa. Vaikka kaikki niin kuin leikkitekosyyt olisi jo käytetty loppuun ja vedetty pilipaliuskomuksia ja mitä tahansa, niin niin kauan kun lähtee vaan lyllertään, niin elämässä on hitunen mystiikkaa. Näin se vaan nyt on. Koska se suurin elämän mysteeri on, että miksei edes nousta. Hui, mikä punainen tuossa äsken kävi. Toivottavasti tallentui videolle. Niin, elämän suurin mysteeri onkin, että miten me jaksetaan nousta enää ylös tai ylipäätänsä tehdä mitään. Mulla tää, mä teen nyt tarkoituksella tämmösen yli 3 kilometrin aamulyllerryksen. Tää on niinku power-lyllerrys. Hitto ku, pystyks mä kääntää tätä niin, että toi ei lopeta kuvaamista? Täällä on niin liukasta. Joo. Niin mä teen tänään tarkoituksella power-lyllerryksen, koska se on se TikTokin hyvä meemi. Going for a walk for my stupid mental health. Eli mun typerä mielenterveyteni ja mun typerä fyysinen terveyteni olettaa, ei kun edellyttää, että mä power-lyllerrän edes välillä. Itse asiassa nyt tuntuukin ihan hyvältä. Kiitos sinulle, arvon katsoja, että pääsin päästämään vähän höyryjä ja power-lyllertämään. Koska nythän mä niinku täällä vielä jaksan ihan kävellä. Ja tota, en oo ihan täysin tuhoutunut, mutta kyllä niinku kaikki sairauden pelot, niin ne ei oo lähtenyt. Aina tulee kehoon joku uusi niinku signaali, mikä viestittelee ja peloittelee, että oisko tää nyt se syöpä, oisko tää nyt se syöpä. Aina pitää kato pelätä. Ja no totta kai se, että videot poistuvat tai koko kanava poistuu tubesta, niin eihän sekään nyt mitään niin kuin erityisen lohdullista kuvaa siitä luo, että jäisi joku legacy, jäisi jonkinlainen perintö jälkipolville. Tämäkin on vaan semmoinen epätoivoinen, räpiköivä uskomusjärjestelmä, että pitäisi olla joku legacy, vaikka kohta me ollaan kaikki vaan ashes and dust. Kohta ollaan kaikki vaan tuhkaa ja tomua. Niin, kiinnostaako meitä siinä vaiheessa korostetunkin paljon se, minkälaisen perinnön jätämme jälkipolvillemme. Mut kato, räpiköinti, uskomusjärjestelmä täytyy säilyttää, eli pitää olla joku syy nousta sängystä. Mulla se nyt vaan sattuu valitettavasti olemaan. Sarjoisten pizza ja valkosuklaa. Täytyy tässä vähän
tepastella varovaisesti, ettei menetä henkeä. Mut kai se on oltava kiitollinen, että on vielä tätä lyllerryskykyä parin kilsan verran. Ja pitää hommata kevät tai kesän tulleen jotkut keveämmät yksiköt. Koska tää kenkä on tämmönen absoluuttinen yksikkö, niin sitä ei niinku voi, sitä ei vaan voi käyttää niinku, miten sen sanois, pitää laittaa paussiin. Näitä absoluuttinen yksikkö kenkiä ei voi käyttää enää kesän tulle, vaan pitää vaihtaa johonkin kevyempää. No niin, nyt powerlylleretään. Mun mielestä tää ylämäki on vähän niinku elämän filosofia. Kato, sähän voisit vihapäissäs yrittää väkisin rynnätä sitä ylös, että se olisi nopeammin ohi. Mutta jos sä maltilla sipsuttelet vaan sitä ylämäkeä ja muistat välillä pysähtyä hengittämään, niin sit se ei ole niin raskasta. Ja samalla vähennät loukkaantumisen ja ylirasituksen riskiä tällaisella mittavalla ylämäellä, kun me tässä yhdessä lylleretään, niin sillä on mun mielestä vanhana raihnasena ja tautipelkoisena, sairauden pelkoisena ihmisenä, niin tärkeää, että pysähtyy välillä hengittämään. Ehkä tää on myös semmonen pieni vertauskuva siitä itselleen armollisuudesta, että kun alkaa tämmönen ylämäkijärjestelmä, niin ei niinku runno itseään, eikä suutu siitä, että ei meinaa jaksaa, vaan se on, mitä se on. Ja pitää yrittää vähän niinku rauhallisesti ja armollisesti powerlyllertää tää ylämäki. Ottakaa nyt, kuinka sievä ylämäki täällä, mitä me powerlylleretään. Tän jälkeen voikin lopetella jo videon, mutta vedetään nyt tää joka aamuinen, tai joka toinen aamuinen powerlyllerys tästä maaliin, niin sitten voidaan stoppailla videota. Joo, kengät pitää kyllä vaihtaa vähän kevyempiä heti, kun se on mahdollista. Niin jää sit jotain kenkiä ensi talvellekin. Mut no, ylös on noustava ja jotain on suuhun laitettava. Varmasti meikällä tänään vielä vähän perunaa ja jauhelijakastiketta. Väännän siitä vanhasta jämästä vielä jatketun kastikkeen, ihan sama. Tuskin se vielä parin päivää on ruokamyrkytyskeissi. Niin siitä tulee varmasti ihan hyvää. Ja sit voi syödä pari pataattia, perunaa siihen kylkeen. Niin sit on taas päivän ruuat hoidossa. Mutta en mä tiedä. Siis mennään nyt sinne mielenterveysmonisteen täyttösessioihin. Ja en mä tiedä. Mul niin perustavanlaatuisesti on jo ajatuskoppa skrämplääntynyt, että mä en tiedä, se vaatis vuositolkulla unravellaamista niinku ongelmien purkua, että mä en tiedä. Ja tää tämmönen syvä toivottomuuden tunne ja elämään väsyneisyys, niin ei sitä nyt millään monisteen täytöllä kounteroida. Mutta koska olen potilas, niin mun täytyy myös itse ikään kuin asennoitua oikein kaikesta tästä näköalattomuudesta huolimatta. Muuten olen kiittämätön. Ja se olisi taas ikävä juttu. Eli katsotaan, mitä miehen siinä suhteessa käy. Mutta ainakin päästiin toi ylämäki tossa tosi hyvin noustua. Ja nyt meidän täytyy vaan lyllertää kohti horisonttia. Mitä se sitten tuokin? Mulla on aina tää sairauden pelko ja epävarma olo terveyden säilymisestä, mutta kohti epävarmaa horisonttia, oi rakkaat katsojani. En mä oikein tiedä, mitä muuta tässä voi. Prinsessa munaa kuvataan sitten heti pääsiäisenä ja
nautitaan elämästä. Ja elämä tulee olemaan uskomattoman briljanttia ja se koristelee meidät kaikenlaisilla tajuntaa laajentavilla koruelimillä. Niin kuin trinkettejä, helyjä. Koska mystisen lyllerryksen kautta me voidaan jo oppia, että elämässä on hitunen mystiikkaa. Tuolla on hieno toi porrasrykelmä, kun siinä on tommosia valoja. Se on niinku mukavaa. Varmasti tässä nyt sitten mulla alkaa olla tää oma filosofia vähän niinku loppuun ajettu, että mä en enää ilmeisesti pysty pakenemaan todellisuutta mihinkään mun leikkiuskomuksiini. Ja kyynisyys ja voimattomuus on se, miltä tällä hetkellä ainakin tuntuu, mutta me katsotaan mihin tää elämä vie, että niin kauan kun mulla on jaloissa lyllerryspoveria, niin mä en ärsyttääksenikään lopeta leikkiä kesken niin sanotusti, vaan mä powerlyllerrän täällä katuja pitkin, vaikka mä olisin, no en nyt maailman alavireisin mies, mutta totta kai viinanjuonnin sivutuotteena helposti ihminen myös menettää sitä jaksamistaan. Ja näin on varmasti päässyt käymään, mutta no, ei nyt jaksa enempää lässyttää tässä, että hurjasti vaan voimia kaikille, jotka etsivät syytä pimeässä ja etsivät syytä jatkaa eteenpäin. Vaikka sellaista ei aina tunnu löytyvänkään. Ei muuta kuin urheasti eteenpäin kaikki te. Me palataan taas jossain muodossa asiaan ja minä kiitän teitä katsojat ja tilaajat, että olette jaksanut roikkua mukana. Ei mitään. Kiitos ja hei hei.